No niin, eli joo. Niin kuin ehkä otsikosta näette, niin tässä tulee olemaan vähän tietoa nyt, että mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Mä vaan testaan näitä ääniä, joo. Hey, how did I do that thing? Not that. Open fire, and I can get it back like that. Joo, eli siis tulee tapahtuun pienenmuotoisia muutoksia tähän peliin. Tyyliin ainakin. Eli joo, siis mä sain itse asiassa pelaamisesta nyt sellaisen, että multa löytyy nyt koneelta melkein enempi sellaisia pelejä, mitä mä haluan pelata. Mä voin laittaa niitä tonne videon noihin tietoihin, että sieltä voi tehdä äänestyksiä, mitä tullaan kattoon. Ja se nyt vähän vielä auki, että jatkaks mä sitä Black Ops 2 enää, että jos siitä niin kun halutaan, mä voin sitä kyllä vielä jatkaa, mutta mun ei omasta puolestani, niin mulla alkaa olemaan kiintiö aika hyvin täynnä sitä, kun mähän oon pelannut sitä nyt tiedä kuinka ja monta vuotta. Jaha, sitä tulee sitten raiskaamaan, minua haista vittu. Ei tätä muuta muuta. Siitä yksi ja... Niin, eli joo. Ideahan toki juu olisi, että se oli toi jätkä, ketä piti tappaa. Niin. Niin joo, eli... Ne äijät ketkä mä nyt sitten, niin... Tämä selitä. Jätkät. Niin. Eli, juu. Niin joo, eli kanavoista tulee se, että miten mä Black Opsinkaan nyt teen. Että jaksaks mä niinku jatkaa sitä. Mutta... Sitten taas olisi ehdotuksena, että mä tekisin tästä nyt Xboxilla... pelikomediaa... Tai komediaa. Pelijatkoa, materiaalia. Mutta se taas sitten vaatisi sen, että te olette vielä tällä hetkellä valmiita seuraamaan sitä. Tai tätä peliä correctly. Niin mites tää peli olisi yksi vaihtoehto. Ja niin kuin mä oon jo sanonut, niin Black Ops 2 olisi nyt vähän niinku sen voten parissa, koska mä en tiedä jaksaks mä sitä nyt tällä hetkellä niin omasta puolestani pelata. Mä oon hakannut sitä tiedä kuinka vitun monta vuotta. Niin pikkuhiljaa alkaa menee kiintiö siitä täyteen. Eli... Joo. Niin mä kyllä voisin ihan mielelläni tehdä sellaisen diilin, että mä pistän ne just sinne... noihin... pelin... noita... tietoihin... kuvaukseen... tulee noita... pelivaihtoehtoja. Muun muassa koneelle ja tästä. Mutta se nyt on vielä vähän auki se... kampanjan jatkaminen, niin kuin mä oon jo sanonut varmaan 4. kerran. Mutta tää peli, mä oon tätä pelannut niin vähän, että mä pystyisin aloittamaan tästä hyvin. Mä oon ensimmäisen tehtävän kai pelannut, jos en mä väärin muista. Niin mä voisin tästä aloittaa tosi hyvän niin kuin blind playthroughn, joka ehkä voisi jopa olla viihdyttävä. Siis mä nyt tiedän jo vähän niin kuin mitä mä tästä pelistä haluan, mitä mä siltä odotan, ja mihin mä tiedän mihin tää päättyy. Eli... Joo, siis niin. Just se, että niinku, ideana on myös se, että mä annan teille mahdollisuuden päättää, mitä, missä ja milloin mä tuun pelaan. Tai no, ei nyt ihan, että milloin, mutta sen aikataulun mä päätän toki vielä itse, mutta joo. Niin, siis mä antaisin teille nyt tässä niinku semmoset täydet ohjat sen puoleen, että... Niin. Niin. Et jos te haluatte, niin... Mä voin kyllä ihan mielelläni antaa teille sen mahdollisuuden, että te saatte nyt päättää, että mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa, mistä ja miksi. Kuulostaako tuo järkevältä? Ei, hyvä. Joo, mut siis... Niin. Suunnitelmani olisi just se, että tää video ei nyt tule olemaan edes kauhean pitkä just tästä kyseisestä syystä. Ja...
tää olisi nyt just siis se, mistä mä haluaisin omasta mielestäni kokisin mielenkiintoisena pelinä. Mutta en voi tietenkään sanoa, että te tästä tuutte nauttimaan, mutta tää olisi mulle nyt sellainen, mikä mua kiinnostaisi. Näyttää teille tällainen peli ja katsoa mitä mieltä te tästä olette ja sellaista. Eli just, että kai mä tän videon tähän lopetan, kun tän nyt piti olla vaan tää info, niin mä voin hoitaa teille sitten ne vaihtoehdot tohon video descriptioniin. Pote saatte se ihan itse sieltä kommenttisektionista, että mä en nyt sitä sit tuun oottaan, että te päättelette, että ihan rohkeasti vaan kommenttia sinne, niin juu, teidän mielipiteenne huomioidaan ja näiltä näkymin varmaan sinne. Se on taas